Täällä katedraalin pääovella. Ovet on kiinni, joita tietysti kello on ihan liikaa, kun se on jotain 5-6. Hienot tornit, tonne pitää taas kiipuumaan. Sitten on ovi. Tässä on kaikki suihkulähde, ihana ilhoittava. Meillä on talo tuossa taustalla kanssa. Oista sinne on kiva päästä, mutta ehkä huomenna, jos ton Artun saisi kuntoon, niin huomenna tai sitten viimeistään yli huomenna, että silloin meidän pitää lähteä täältä. Mutta tämmönen meistä. Sitten täällä on ihan perus näitä ravintoloita tietysti.